No niin, tehdään tämmönen seuraava video tästä helppoudesta. Otetaan tuolta tommonen Mapsi, Yandex Mapsi. Se on jo Google Maps, mutta Yandex Mapsi näyttää missä mä oon. Sitten mä ajattelin, että jos mä lähden tonne huomenna ajattelin, jos mä lähtisin museoon, missä on noita sotilastarvikkeita, noita tommosia. Tällaisen museon menisin kuvailemaan huomenna. Ihan kaiken näköistä löytyy. Niin katon tosta miten sinne pääsee. Tää näyttää kaikki tavat miten pääsee. En tiedä miten näyttääkö Suomessa sitten Helsingistä miten pääsee metrolla. Kai sekin näyttää, mutta tässä nyt katsotaan vaikka kaikki. Jos pääset autolla, sitten bussilla. Eli 35 minsaa bussilla. Tai sitten autolla, ei oikein bussista. Tai sitten taksilla. 421 ruplaa, eikä vähän yli 4 euroa, 16 minuuttia. Sitten tossa bussilla ja sitten metrolla. Tuossa on sitten metrolla, enemmän metrolla pääsee. Vaikka tuosta toi taksi. Tuosta voit valita ekonomin, komfortti, Comfort Plussa tai business. Otetaan nyt sit vaikka tommonen komfortti. Continue. Taas lataa. Ei, peruutetaan. Ei ole kuitenkaan lähdössä minnekään. Muuten mieleni. Mutta mennään suoraan tohon Yandexiin. Tuossa meni toi tonne suoraan, niin kartta. Ollaan tossa. Se mihin me halutaan mennä. Se oli tuolla. Minkäs varoin tonne? Joo. Sitten löytää sen, näyttää, että käyle hetki, niin sit voit säästää muutaman ruplan. Kimppakyyli pääsee sitten 420, niin vähän 4 euroa, 4,5 euroa kävele hetki. Sitten ekonomi, comfort, business on hieno. Eli tulee kauan päästä hakemaan business-kyyti. Se kestää 16 minuuttia. Sä maksat vaan vähän yli 7 euroa siitä. Tuo auto on ihan näyttämän hieno. Todennäköisesti se on kuin Bemarin, onko se 8 vai 5 R. Tai Mersun semmonen, missä on ihan näyttämän siistit näytöt. Mä oon noita pisteitä tossa ylhäällä tienannut 793 pitää niitä kyllä. Nää kun muutama päivä enää jäljellä, niin täytyy käyttää ne pois. Mutta tosi kätevää käyttää tällaista appia. Et saa valita sit sen, ottaako perse auki sen taksin vai ei. Sitten on tietysti Ultima. Sitten jos haluaa oikein kunnon Ultimaa, niin siinä on tuo 18 euroa. Kunnon Elite. Elite, että
kun myöhään kerran on mennyt tuollaisen Eliten kyydillä. Olisiko ollut 25 €. Tämähän on niinku halpaa kuin saippua. Mutta tämmönen video. Tää on niinku helppoudesta tehdä asioita. Tälläkin voit niinku tällä Yandexilla. Sä voit tilata mitä vaan. Tuossa on vaikka marketista ruokaa. Siitä vaan lähdet klikkailemaan mitä haluat. Sitten haluat se jotain Burger Kingistä ja jostain tuolta noin jotain. Se tuodaan sulle. Voit valita sieltä mitä vaan, mistä vaan tilata ruokakaupasta vai mistä. Sushia tilata. Tuossa on varmaan niinku tuossa on, onko tuo Tokyo City? Ei ole kuin ollis, mutta sellainen kuin Tokyo City on erittäin suosittu paikka täällä. Voit tilata mitä vaan. Tämä on ihan älyttömän niinku helppoa. Helppoa. Tämmönen video. Lyhyt ja ytimekäs. Helppous. Näin helppoa se on. Joo, muistakaa, että Herra Jeesus Kristus on Herra aina ihan kaikkisesti. Aamen.